Ja Henkka F-Balance, morjesta. Tervetuloa Henkan keittiöön. Nyt valmistetaan Dokkorni juustoherkku koirille ja se tapahtuu tämmöisestä F-Juice juustoluun palasista. Ja itse asiassa jos kuvaaja sen verran siirtyy tähän suuntaan, niin täällä meidänkin mato näyttää olevan tällainen yksi palanen jäänyt syömäti. Tää voi hiukan huiluttaa vaikka vesihanan alla ja sen jälkeen suoraan vaan mikroon. Rohkeimmat laittaa sen jopa takkaan. Toki siinä pitää olla vähän ritilää. Voi laittaa ihan normaali uuniinkin, mutta mikroaaltuunnissa tulee nopeasti. Ihan keskellä tuohon pyörivä lautanen ja pistetään minuuttia. Sen jälkeen meillä on aika herkullinen juttu koirilla tarjolla. Jaha, valmista tuli ja siinähän se valmis Dokkorni onkin sitten. Se on muuten sitten todella herkkuu koirille. Ja näiden kanssa voi toimia myös niin, jos hiukan epäilee, esimerkiksi on vähän vanhempi koira tai ajattelee, että on hampaat hiukan heikossa kunnossa, niin voi laittaa mikroon vähän lyhyemmäksi ajaksi, niin tää pehmenee silloin tää luu, jos kokee, että tää on liian kova. Tämmöisiä pikku vinkkejä, niin saadaan niin sanotusti koiranluustakin tai puruherkusta saadaan niin kuin jotain ominaisuuksia irti, vähän mielenkiintoisempaa maailmaa. Ei muuta kuin se on morjesta.